Pistettiin Sallekin alus koreja kantamaan. Se teki duunin, tuli pressas, pääs paljon vielä antamaan. Ota duunin hakku todesta kainalla kinkkaa ja pistä parhaat kengät jalkaan, niin meikä vinkkaa. Oo onnellinen, jos sä pääset oppisopimuksella. Kokemuksella pärjää paremmin kuin parhaalla todistuksella. Jokainen on ensin oppipoika kisälli ja myöhemmin vasta se mestari iso sälli. Älä näytä keskariin, vaan muista käyttäytyy ja anna sen hymynkin useasti näyttäytyy. Se et osaa duunin, se ei vielä riitä. Hymyile, tervehdi, kiitä. Se mie on olla hakemus ja CV. Mut se mitä sä oot, se on se jee. Asenne ja hymy, siinä loistokombinaatio, jonka täydentää työmotivaatio. Ennen kuin meet tsekkaa, et kengät on puhtaat, eikä housuissa tahroja suklaat. Mutsi ja frenditkin viereltäs jättää, vaik tuntuu et ois millainen hätä. Ota luuri käteen ja numerot väännä ja käytä sun reipasta ääntä. Tiedä vikki miten luu ei jää käteen. Tsekkaa firma netissä etukäteen.